Tämä Euroopan ennätysmies on hyvässä vireessä. Simon Froman takasuoralla 10-15 metrin johtoasemassa. Ranskan Le Dauphin tulee kakkosena. Sitten tiukasti taistelee Italian Luciano Di Bardo jatkopaikasta. Ja myöskin Itävallan yltävän piirtäjä Martin Proll tavoittelee neljättä sijaa. Ja sinne väkisin mukaan edelleen myöskin Vadim Slobodenjuk, joka hartia voimin hankkii itselleen elintilaa ja hilautuu tässä vaiheessa jo neljänneksi. Ja Di Bardo on nyt se, joka on putoamassa. Viimeistä kertaa ollaan tässä erässä nyt vesiesteellä. Ja Bergdahl on vielä kauempana kärjestä. Mutta ei nyt mitenkään toivottoman kaukana, mutta ei taida ehtiä sellaista kyytiä, että aika avautuisi loppukilpailuun. Simon Froman voittaa tämän erän. Sitten tulee Itävallan Proll, Ranskan Le Dauphin seuraavana ja Ukrainan Slobodenjuk. Siinä neljä nopeinta voittoaika 8.20-9.64. Sitten vielä kolme miestä ennen kuin Bergdahl tulee maaliin ja hänen aikansa 8.36. Ja muutama sekunnin osa päälle tarkoittaa sitä, että ei ole asiaa finaaliin. Ei mikään huono juoksu, mutta tämä oli sen verran hankala tempoinen kyllä, että välillä Froman pisti sitten ihan kunnon juoksuksi ja silloin Bergdahlin kyvyt eivät riittäneet niin hyvään vauhtiin, että finaalipaikka olisi ollut tavoitettavissa. Siinä tylinäyte vesiesteellä ja sen myötä ensimmäisen erän tulokset vielä kertauksena. He ovat siinä eli Jimenez, Martin, Tahri, Ushov juoksi kauden parhaansa ja nämä neljä miestä siis tästä erästä suoraan loppukilpailuun. Ja sitten siinä on Weitinger 8.28.93 ilman muuta myöskin ja Denis on siinä aikavertailussa 8.36.44. Eli se on suunnilleen se, mihin Bergdahl pystyy, mutta tässä Bergdahlin erässä oli vaan niin monta... Ja siinä on aidosti niin, tosi kyllä. Kysymyksessä, on ja jos vielä sattuisilmaan kurrahousut kotona, niin olisi vielä enemmän tosi kysymyksessä, varsinkin kun menee kotiin. Se olisi paljon hauskempaa ainakin. Ja esimerkki tarttuu, kaveri katsoi, mitä toinen tekijä totesi, että tuo on hauska leikki, lähdetäänpä yrittämään sitä. Eli vähän samaa tahtia kuin nämä juoksijat. Tässä tulee Andorran Toni Bernardo, joka myöskin on ollut aika hyvillä sijoituksilla alkumatkalla, mutta sitten lopussa jäänyt hieman lisää. Janne Holmeen 2.05.18, Holmeen 15.34, eli Janne Holmeen nakuttaa jälleen noin 9 sekuntia hitaampaa vauhtia, eli valtaisan hyvässä vauhdissa on Holmeen, ja tämä jälkijoukko ei pysty Holmeenia saavuttamaan, se ei. On ihan selvä asia. Ei. Tosin eilen naisten maratonilla pronssille juossut kilpailija jäi kyllä viimeisellä kilometrin pätkällä hopeamitalistista minuutin. Mutta tässähän se minuutti on melkein varaa hävitäkin, nimittäin Rasmussen on todennäköisesti minuutin päässä ja muu joukko edelleen sen minuutin ja 20. Joku on saattanut unelmoida siitä, mutta taitaa olla vain tekijä itse, joka on niitä unelmia rakentanut. En usko edelleenkään, että löytyy sellaista fakiria, joka olisi piirtänyt tämän nimen listan ykköseksi. Niin, sitä nyt pitäkää kuva Holmeenissa. Janne Holmeen johtaa EM-maratonia. Nyt on sellaista ilmettä jo tietysti kasvoillakin jo, että matka alkaa vaatia veronsa, mutta kyllähän miehen täytyy tietää, että missä tässä oikein mennään. Vielä on askeleissa lentoa joka tapauksessa suomalaisella. Janne Holmeen tulee rytmikkäästi ja tyylikkäästi. 24-vuotias suomalainen maratonari on tällä hetkellä uransa huikeimman paikan edessä, kun vajaa 2 kilometriä matkaa on maaliin. Hän johtaa kilpailua. Johtaako sitä tällä hetkellä minuutilla vai vielä reilulla minuutilla? Sitä on vähän vaikea sanoa, mutta joka tapauksessa jäljessä tulee neljän miehen kopla, joka yrittää Janne Holmeenia epätoivoisesti tavoittaa. Mutta Holmeenin askeleissa edelleenkin on sitä menoa vielä. Ei siinä ainakaan mitään katkeamisen merkkejä ole. Sellaisia merkkejä, että takaa tulijat juoksisivat tällä hetkellä minuuttia kovempaa vauhtia, mitä se vähintään vaatii. Eli matkaa on vielä, sitä on noin 4.5 minuuttia suurin piirtein. 41 kilometriä täynnä, eli reilu kilometri enää matkaa maaliin. Ja Janne Holmeen siivittää itsensä hurjaan menoon ja täältä takaa tullaan. Sitten haetaanko siellä jonkunnäköisiä ratkaisuja myöskin jo, mutta kuva seuraa Janne Holmeen ja niin kuin pitääkin. Nyt pikkaisen näkyy siinä juoksurytmissä ja vähän sellaista, että
vähän alkaa olla juoksussa jo sellaista painetta, että ei oikein enää se lennokkuus ole näkyvissä siinä. Mutta tämä takaa tuleva porukka ei ota Holmeenia kiinni. Se on aivan varma. Ei ota. Ei ota. Eikä ota Rasmussen mitalia. Hän on nimittäin pudonnut tästä vauhdista nyt. Eli siinä on Loskutov, siinä on Italian Kaimmi ja Espanjan juoksijoista siinä ryhmässä on mukana Julio Rey. Nämä kolme kamppailevat kakkos- ja kolmostilasta, nimittäin sen verran kaukana edellä on Janne Holmeen, että eivät kyllä ehdi tämän miehen kyytiin. Ja sen kolmikon takana tällä hetkellä viidentenä kilpailussa on siis Norjan Carl Johan Rasmussen. Ja nyt Janne Holmeen saa kyllä, vaikka olisi kuinka väsynyt tässä vaiheessa, hän on tällä ihan stadion alueen vaiheilla, eli kohta tulee pieni maratonportti, sen jälkeen iso maratonportti ja sieltä hän tulee vähitellen areenalle ja kiertää täällä sitten sen yhden kierroksen tai oikeastaan suoran pätkän ensin ja sitten koko täyden kierroksen ja sen jälkeen maratonurakka on ohi ja sen seurauksena mies tekee sellaisen merkinnän suomalaiseen urheiluhistoriaan, ennen kaikkea kestävyysjuoksuhistoriaan, että sen ennustaminen olisi vaatinut kyllä melkoisia lahjoja. Jopa Delfoin oraakkeli olisi saattanut erehtyä siinä. Eilen Tommi Ekblomkin totesi haastattelussa, että tällä hetkellä kestävyysjuoksu on aika huonossa jamassa ja aika harvoinhan meille näitä ilonpillereitä suodaan. Silloin kun meidän uusi nousumme alkoi, kirjoitettiin vuotta 1971 Juha Väätäinen ja tällä samalla areenalla vuotta myöhemmin Lasse Vireen jatkoi sitä. Se katkesi välillä, mutta nyt uuden nousun aiheuttaa tämä mies Janne Holmeen. Äiti Niina aikanaan Euroopan mestari 3000 metrin juoksussa. Isä Rune Euroopan mestaruuskilpailujen 12-5000 metrillä Helsingissä vuonna 1971. Ja nyt poika on 400 metrin päässä Euroopan mestaruudesta. Pitkän matkan kuninkuuslajissa maratonjuoksussa. Enää tämä viimeinen kierros juoksematta. Ja tästä tulee kyllä kaikkien aikojen suomalaissensaatio. Se on minun mielestäni aivan päivänselvä asia. Tällaista urotekoa, siis nimenomaan uroteon varsinaisessa merkityksessä, ei ole nähty kuuna päivänä, ei ikinä. Ei ole nähty. Janne Holmeen painaa siellä takasuoraan. Tämä on melkein kuin oikein pikamatkalla oltaisiin, kun Janne Holmeen vetää viimeisiä satoja metrejä Münchenin Olympiastadionilla ja tuo Suomeen ensimmäisen Euroopan mestaruuden näissä kilpailuissa. Matkaa on maaliin 200 metriä. Matkaa maaliin 200 metriä tällä samalla stadionilla, jossa todellakin 30 vuotta sitten suomalainen kestävyysjuoksi koki noin tunnin aikana loistavia ilonhetkiä, mutta nyt on IF Hollandin mies tehnyt sellaisen tempun, että tämä 40 000 ihmismassa ei olisi ikinä voinut myöskään uskoa sitä, että Suomi ottaa maratonilla Euroopan mestaruuden vuonna 2002. Janne katsoo, että siinä menee miehiä, mutta he miehet menevät vasta viimeistä kierrosta. Janne Holmeen tulee maaliin ja voittaa Suomelle Euroopan mestaruuden! 2:12:15 ja vuosikymmenten sensaatio suomalaisessa kestävyysjuoksussa on tässä kuvassa. Janne Holmeen Euroopan mestari maratonilla. Kakkoskamppailu käydään sitten takasuoralla ja kyllä siinä oli muuten mielenkiintoista nähdä näiden miesten ilmeet, kun tulivat stadionille samaan aikaan, nimittäin kierroksen edellä oleva Janne Holmeen kaarsi loppusuoralle ja ennen kaikkea Viron Pavel Loskutov katseli suu auki, että onpa kova mies, joka on kierroksen verran minua edellä. Kolmantena tällä hetkellä Espanjan Julio Rey, eli tässä asetelmassa kakkosena. Ja tämäkin parivaljakko saa raivoisat suosionosoitukset, mutta kyllä suurin huomio sittenkin edelleen yleisön silmissäkin kohdistuu Janne Holmeeniin. Loskutov ottaa siis kakkostilan maratonkilpailussa ja Julio Rey on kolmas. Ja Janne alitti siis oman ennätyksensä yli 4 minuutilla ja lyö toiseksi tulleen kilpailijan minuutilla ja 4 sekunnilla. Pesee ja katsokaa missä kunnossa mies on tämän jälkeen. Eli rupattelee siellä Loskutovin kanssa ja kun seuraatte sitten muita maaliin tulijoita. Espanjan
kuninkaallinen maratonmaa. Italia, joka on perinteisesti ollut vahva maratonmaa. Miehiä tulee maaliin, mutta hymyile nyt Janne enemmän. Eikä hymyile, Janne on Janne. Ja tunteen purkaus, sehän nähtiin hänen kasvoillaan heti maaliin tulon jälkeen. Siinä taisi olla 6 tai 7 sekuntia selvää liikutuksen oireita hänen kasvonsa ilmeissä. Mutta sen jälkeen tyyneys palasi ja Jannehan, jos kukaan, on tyyni, rauhallinen mies. Enkä usko, että hänen maailmansa sekoaa tästä menestyksestä laisinkaan. Sen tason urheilijasta on kysymys, että kyllä hän pysyy tukevasti maan pinnalla tästä eteenpäin. Ja juuri sellaiselle urheilijalle totta kai mielellään suokin menestyksen. Ja ennen kaikkea, kun se tulee tällaisella tavalla, että en siis lakkaa seuraavan 35 vuoden aikana ihmettelemästä sitä, että tällainen pommi suoraan sanoen räjähtää. Nyt olisi pitänyt olla ilotulitteita ja suomalaiskolonna, joka niitä sytyttelisi stadionin ympärillä, koska tämähän alkaa olla meille pyhä paikka. Muistamme todellakin Lasse Virenin 2 voittoa 30 vuotta sitten olympiakisoissa, Pekka Vasalan upean juoksun ja sen jälkeen sen kestävyysjuoksu huuman, jota elettiin Suomessa. Siinä välissä ennen tätä päivää on ollut muutamia palauttavia hetkiä kunnian teille, mutta ne ovat olleet lyhyitä välähdyksiä. Saattaa olla, että tämäkin jää lyhyeksi, mutta kun eilen niin hartaasti moneen otteeseen puhuimme ja vielä enemmän puhui tietysti Tommi Ekblom siitä tilasta, missä kestävyysjuoksu Suomessa on ollut, niin olkoon tämä nyt sitten, jos mikään, sellainen teko, joka saa edes yhden nuorukaisen ihan tosissaan yrittämään tätä juoksemisen riemua, joka tässä nähtiin tällä kertaa valitettavan vähän johtuen televisioivan yhtiön vaikeuksista, mutta nähtiin ainakin tässä lopussa ja ne pätkät, jotka kadun varrella tulivat, niin kyllähän siinä näkyi se, miten riemukasta juoksu on silloin, kun mies on kunnossa. Ja siellä Janne on ansaitulla kunniakierroksella. Se kunniakierros kuuluu hänelle ehdottomasti, niin kuin kaikille muillekin Euroopan mestareille, ja Suomen lippu siellä Jannella mukana. Ja ennen kaikkea, kun mietitään, kuinka tavallaan lyhyellä aikaperioodilla miehestä on kasvanut maratonin Euroopan mestaruus, se lisää edelleen tätä hämmästystä. Onhan niitä kymmeniä tuhansia juoksukilometrejä hänellä takana, ei siinä mitään, mutta aina sanotaan, että maratonille jalostutaan vasta vuosien ja vuosien määrätietoisen harjoittelun jälkeen. Jannella harjoittelu on määrätietoista ollut koko ajan ja niin kuin hän itse on todennut, niin sitä harjoittelua on tehty omassa rauhassa ja tietyssä omassa hiljaisuudessa pitämättä siitä sen kummempaa meteliä. Ja nyt se sitten tavallaan puhkeaa kukkaan täällä Münchenin olympiastadionilla Euroopan mestaruuskilpailussa 2002, jolloin koko tämä raivokas työ, mitä on tehty näitä kisoja varten, tuokin yhtäkkiä sellaisen aarteen tietyllä tavalla kaikkien suomalaisten käsiin. Eli kyllä tässä voidaan aidosti iloita siitä, että meiltä löytyy edelleen myös tämän raskaan työn raatajia Valentin Konosen ja Sari Essayahin seuraksi, jotka ovat tätä raskaan työn raadantaa tehneet kävelyurheilun parissa. Nyt meiltä löytyy myöskin kestävyysjuoksija, joka pystyy samanlaisia ilonaiheita tuottamaan. Ja ellei kukaan muuten usko, että tämä järkyttää paljon kokeneen toimittajan, niin Antero voi sen todistaa. Minunkin on tällä hetkellä nimittäin luntattava muistaakseni aikaisemmat suomalaiset maratonmestarit Euroopan mestaruuskisoissa. Eli kun tämä lista on tässä nähtävillä, Janne Holmén, Pavel Skuto, Julio Rey mitalikolmikkona ja Norjan rohkeasti juossut Karl Johan Rasmussen 8. niin palautetaan mieliin vuonna 34 Armas Toivonen, 38 Väinö Muinonen, 46 Mikko Hietanen ja 54 Veikko Karvonen ovat ennen Janne Holmenia pystyneet tähän urotekoon Euroopan mestaruuskisoissa. Olympiakisoissaan se on myöskin toteutunut, mutta ne ovat ihan eri karkelot. Tämä on aivan uskomaton päivä Münchenin olympiastadionilla. Janne Holmén, Suomi, maratonjuoksun Euroopan mestari. Ja tämä kuva kertoo siitä, kuinka rajua ja raadollista maraton on.
Eli joukkuetoverit auttavat siinä. Espanjan joukkue yritti tehdä tietynlaista joukkuetyötä myöskin. Ja sen verran koville se ottaa totta kai, että apuvoimiakin siinä tarvitaan. Edelleenkin maratonareita tulee koko ajan maaliin. Tällä hetkellä kohta lähestytään 2.20 rajaa. Ja Janne Holmeen stadionilla kaiken huomion keskipisteenä tällä hetkellä. Tämä valtaisa yleisömassa täällä osaa arvostaa näiden varsinaisten yleisurheilun gladiaattoreiden taivallusta. Maraton on juostu Münchenin raskailla kaduilla. Helin kanssa. Näin Heli Koivola huutaa sieltä hyvä Janne. Varmasti moni tuolla matkan varrella myöskin huusi hyvä Janne ja niin sanon myöskin minä. Onneksi olkoon. Kiitos paljon. Oli rohkea juostu. Heti alusta lähdit omaa matkaa tekemään ja kaikki muut jäivät vain ilmeisesti odottelemaan ja ihmettelemään. Joo, aivan. Se oli pieni yllätys minulle, ettei kaikki hyvät juoksijat, että he juoksevat niin hidasti juoksun alussa. Ja mä uskon, että he tulevat, että he ottavat minua kiinni ehkä pari kymmenen kilometrin jälkeen, mutta he eivät tuli. Ja sinulla ilmeisesti ei ollut ongelmia missään vaiheessa? Ei ole ongelmia, vain juoksi kovempi ja kovempi lopussa. Ja se tunne, mikä sitten oli tässä loppukilometrillä, kun ilmeisesti tajusit melko varhain, että tässähän tämä onnistuu. Ja kyllä, se oli hyvä tuntemus, mutta silloin kun mä aloitin uskoa, että nyt minulla on mahdollisuus voittaa, sit mä juostan vain kovempi ja kovempi, niin että mut tulee ota minua kiinni. Aivan oikein. Joo. Ja sitten sinulla oli norjalainen mukana siinä melko pitkään. Joo. Teettekö yhteistyötä? Joo, kyllä vähän. Ja hänen valmentaja, hän sanoi, mitä oli ero muiden. Eli hyötyä oli siitäkin? Joo, aivan. Joo. Ja nyt näytät aika lailla tuoreelta vai tuntuuko jaloissa paljonkin? No, kyllä nyt olen vähän väsynyt tietysti, mutta mä olin paljon väsyneempi ensimmäinen kerta, kun mä juoksin maraton, koska silloin en joi riittävästi ja minulla oli vähän liian ohuet kengät, mutta nyt kaikki toimii ja kunto on nyt paljon parempi kuin viime vuonna. Ja olen kuullut, että nautit todella sadesäästä. No kyllä, se on loistavaa, kun nyt koko kesän monet juoksijat ovat sanonut, että Münchenissä tulee niin kuuma, että se on lähtö, se on iltapäivällä ja kaikki sellaista. Ja nyt tuli minulla ainakin ihme olosuhteet. Ja sitten tämä vastaanotto täällä. Kerro, minkälainen ajatus sinulla pyöri päässä, kun täällä on varmasti 30-40 000 ihmistä. Kaikki huusivat suoraan kurkkua. No, tietysti se on mukavaa. Se on vähän ihmiset katsomassa jo. Olen ymmärtänyt, että sinun harjoittelusi on hyvin pitkälle sellaista, että jos tuntuu hyvältä, silloin juokset. Jos ei tunnu oikein hyvältä, silloin täytyy ottaa rauhallisesti. Eli kuuntelet koko ajan kroppaasi. No tietysti pitää tehdä niin. Minä olen ollut nyt tänä vuonna 4 korkean paikan leirillä, missä me olen harjoitellut tosi kovia. Sitten välillä on ollut joskus helpompia viikkojakin. Och sen en hälsning hem till Åland. Tack så mycket. Det smakar oerhört bra det här, förstår jag. Ja, naturligtvis. Ja. Och hem till Åland, hälsningarna, vilka är det? Jag hälsar till min mamma som är på Åland och alla mina vänner och bekanta och släktingar. Grattis jättemycket. Tack så mycket. Tack så bra. Jättefint. Ja siinä yleisöstä kisan aikana ja muutenkin täällä tuntuu ainakin tänne, että täällä on hyvä fiilinki koko ajan urheilla ja kilpailla. On ollut kyllä tosi hienot kisat, että varsinkin kun me hypätin tuossa ihan yleisön vieressä, niin siellä saa kyllä hyvin kannustusta ja suomalaisia oli paljon mukana tuolla myös. No sit. Vem är han? Maratonmästaren Janne Holmér. En tennisstjärna med